Norjasta, sen on suurleuka täällä, kuten ehkä Pipostakin näkee. Hei, multa on kyselty aika paljon, tai siis ylipäätään siitä on keskustelu aika paljon, että varsinkin täälläkin, kun noita settejä ammutaan uuteen vuoteen, niin miten ne padat sit sais yhtiä samaan aikaan lähtemään, ja nyt katsotaan, miten se tapahtuu. Yksi esimerkki siitä. Sähkösytytys Ignitella, sehän on hyvä tapa, mutta nyt on nimenomaan kysymys, jos halutaan tulilankojen kanssa lähteä sytyttämään. Tässä on nyt kolme pataa meillä, siellä on kiviä painona, ettei ne ole ihan holtittomia. Näissä on suunnilleen samanmittaiset tulilangat. Se, että sitten lopulta nähdään toiminnallisuus, niin näistä pitäisi tulla ihan pieni räpsäys ja savu. No, miten nämä saadaan sitten samaan aikaan palamaan? Patoja voi olla useampia, ne ei tarvitse olla patoja, ne voi olla keppiraketteja tai sähinkäisiä tai mitä vaan. Niin tietysti tämä tuotteiden tulilangan pituus on yksi vaikutus siihen, että kuinka samaan aikaan ne lähtee. Ei varmaan tulilankamenetelmällä saada ikinä lähteä ihan täydellisen samaan aikaan, mutta mahdollisimman kyllä. Ja yksi konstihan on asettaa nämä sille, että nuo langan päät on hyvin lähellä toisiaan. Tai kolme sytyttäjää täytyy olla se perinteinen ja siinä on aina pientä viivettä. Mutta ei mennä nyt semmoiseen, vaan otetaan välineitä. Siinä on tulilankaa ihan tavallista, tuommoista tuota samaa perinteistä ja sitten on tätä tape matchia. Mistä näitä sitten saa? Todennäköisin vastaus tähän olisi, että ei mistään, mutta näitä voi kyllä ostaa. Ainakin tällä hetkellä syksyllä 24 byrokratian valikoimista löytyy. Ja tällä, katsotaan nyt ensinnäkin miten tämä toimii. Tässä on siis idea se, että normi visko palaa. Mitä tämä palaa? Mie en muista tämän paloaikaa lukea, kun ei sitten etikettiä käyttänyt, mutta tämä on muuten B1-luokiteltu sitten. Mitähän tämä on? Tämäkin on B1. Niin tämä palaa jonkun aikaa. Jos nämä laittaa tällä yhteen, niin nämä lähtee erittäin eriaikaisesti. Tämä palaa pirun nopeasti. Tässä oli aika raju se paloaika. Kävi lunttaamassa. Tämä palaa 3 metriä 1 sekunnin aikana. Ja tämä palaa sentin sekunnissa suunnilleen. Ja tässä on vielä 2 vaihtoehtoa, miten tätä käytetään. Sitä tietoa en nyt äkkiseltään muistanut. Jos joku sen muistaa, niin voi laittaa tuon. Tätä pystyy polttamaan nopeammin ja vähän hitaammin. Katsotaan se ero käytännössä, miten se tapahtuu. Se, miten vähän tähän palonopeuteen voi vaikuttaa, on se, että jätetään tämä auki, niin se pitäisi palaa pikkasen hitaammin. Tai sitten toinen vaihtoehto on, että suljetaan se. Ja tuossa patojen ampumisessa tuo suljettu menetelmä on ehkä parempi. Saadaan äkkiä lähtemään. Eli koko tämä pötkö vaan käännetään täysin umpeen, niin se pitäisi olla hyvin, hyvin nopea hetki, kun se on siitä lähtenyt. Ja nytpä testataan sitten nämä ennen noita pataviritelmiä, että onko niissä silmin nähden havaittavaa eroa tuossa nopeudessa. Tollainen asetus, ne on siinä. Ja totta kai aina, kun ruvetaan tulilankaa sytyttämään, niin suojalasit. Siitä se hitaampi sitten ensiksi. Se oli melko nopea. Tämän pitäisi olla vähän nopeampi. Erohan oli sangen huomattava. Varsinkin tämmöiset pienet, kevyet padat. Kaikki padat on syytä tukea, mutta pienet varsinkin on tosi herkkiä kaatumaan. Savuavat maitopurkit tuskin kaatuu, mutta tämä on myös hyvä esimerkki, että kun tekee tällaisia komboja pikkusista padoista. Tietysti noilla tulilangoilla voi, jos haluaa tehdä isomman compoundin itse, niin voi säädellä vähän niitä lähtöaikoja sitten, että näillä tulilangoilla pystyy kyllä tekemään hienoja näytöksiä. Mutta nämä on nyt teikattu tuosta yhteen, niin nämä myöskin sitten hyvin tukee toisiaan ja se on heti paljon jämäkämpi. Toki kun on oikeasti ilotulitteista kysymys, niin kannattaa käyttää vaikka ihan ilmastointiteippiä ja vähän reilummin. Mutta sitten otetaan tätä lankaa tai teippimätsiä. Tämä on siis ihan tavallista teippiä, missä on mustaa ruutia. Ja tulilankojen leikkaamisessa olisi varmasti syytä olla semmoinen oikea leikkuri, mutta joku sanoi, että ei sakset ole yhtään huonoja, joku sanoi, että on. Sitten se ei ole muuta kuin koitetaan tämä jotenkin saada pysymään. Tällä teipillähän ne pysyy jotenkuten, mutta täytyisikö ne saada silti siihen, että nämä varmasti lähtee. Sillä ei ole väliin, mikä näiden välinen etäisyys on, jos tämä on hyvin suljettu tämä teippi, niin tämä palaa kyllä tällaisessa nopeudessa riittävän lujasti, että tässä ei ole mitään ongelmaa. Se on nyt suunnilleen ton näköinen. Teippi on nyt melko tiukasti yhdessä. Jos siellä on huonoja kohtia, niin voidaan vielä painella ne
Ja langat osuu sinne mustaan ruutiin ja se, että se pitäisi lähteä, joten nyt siinä on tavallaan tehty compoundi, mikä lähtee yhtä aikaa. Nyt jos huomioidaan tietysti se patojen toiminta-aika ja halutaan vaikka tänne finaalikakku ja nää räiskimään ensin, niin ton väli voi korvata tällä langalla. Nää kerkee suitsuttamaan jonkun aikaa ennen kuin tää lähtee, mutta tää on nyt osoitus siitä, miten saadaan samaan aikaan starttaamaan nämä. Sitten ei muuta kuin suojalasit päähän ja lähdetään testaamaan. Siitä se lähtee. Katsotaan kuinka meidän käy. Samaan aikaan ne lähtee. Onko toiminta myös samanaikaista? Ei suunnilleen. Kyllähän siellä sauhuutuu. Yhdestä näköjään jäi toi räiskäs pois. Tosta ei nyt ehkä täysin tarkkaan selvää saanut, mutta kyllä savua. No, ehkä toi oli vähän huono lataus, mutta pointti on se, että ne langat syttyi samaan aikaan. Ja tätä voisit kuvitella, miltä se näyttää, kun on oikeita, hienoja ilotulituspatoja kyseessä. Tähän loppuu vielä tulilangan sytytyksestä vinkkejä. Itse tykkään käyttää tämän tyyppisiä sytytysvälineitä. Ja näissä on syytä huomioida se, että kun nähdään tuolla on tuo pieni reikä, mistä se kaasu tulee. Täällä on sama, mutta vielä pienempänä. Ja tuossa on myös tuo pieni tuommoinen, no kaasu, mikä on kaasun tulemisen reikä. Niin käväs katsomassa vielä vähän, miten tuo tulilanka nyt sit oikein syttyykään. Tuosta kun se lähtee, niin se ruuti, mikä siellä palaa, sehän suitsuttaa kovasti tänne. Niin ei sytytetä suoraan näin. Se aina tukkeaa ton pään, vaan aina sivusta. Se lähtee kyllä, mutta ettei toi suitsutus mene tonne sytkärin sisään ja se tuhoaa sen, tukkeaa sen tosi nopeasti. Se välttämättä tuhoa se putsaamalla paranee, mutta sivusta aina, jos tollasella kaasuliekillä. Tulitikullahan sillä ei ole mitään väliä, mutta kaasusytkäreillä tommosilla niin sivusta. Siinä oli vähän vinkkejä tulitteiden samanaikaiseen ampumiseen. Niin kuin meilläkin on tuossa se 8 keppiraketin teline, niin siitä kun kaikki kepakot yhdistää tällä, niin ne lähtee käytännössä samaan aikaan. Se on aika komian näköistä. Tämä on pätevän oloinen tuote. Suosittelen hankkimaan nyt ainakin vielä, kun sitä siellä on. 18,90, kun sillä nyt oli hintaa, niin se on mun mielestä aika paljon teipistä, mihin on ripoteltu mustaa ruutia. Mutta toisaalta, eipä tällaista oikein itsekään pysty tekemään ainakaan kovin helposti ja järkevästi. Se, miten käytännöllinen tuote se on, niin suosittelen. Ja 30 tästä, ja onko tässä nyt sitten se 100 metriä, niin ei ole paha. Näillä saa tehty hienoja yhdistelmiä ja komboja. Ja sitten kun mietitään myös tähän loppuun sitä, että ilotulitteiden käytöstä, niin tossahan ei itse tuotetta siis muuteta millään tavalla. Se kaupallinen valmis tuote säilyy sellaisena, kun sanotaan, että niitä ei saa mennä muuttelemaan. Jossain oli myös, että ei saisi mennä yhdistelemään, mutta miksi näitä sitten on saatavilla? Se on hyvä konsti saada upean näköinen show. Älkää muuttako niitä tuotteita millään tavalla. Toki ehkä, jos ne tulilangat on eri mittaisia, jos ne on muuten samanlaisia patoja, ne täytyy siksi saada täysin samaan aikaan, niin niitä kai voi ehkä vähän hieno säätää, mutta ne erot on loppujen lopuksi tosi pieniä. Tällä vaan yhteen niitä, niin ai saakeli, mikä setti lähtee. Semmonen, hei tässä kummempaa, katsellaan taas ensi videon merkeissä. Moro!